Täällä kuuluu työn ääniä. Niin. Tuli tosiaankin katsomaan tänne konemaniin tätä kuorma. On se samanlainen piru se on kuin tuota mei. Se pitää sanoa, että tämä runko on kyllä paremmassa kunnossa kuin tuota meidän. Meillä se on tuota tieltä lähti ratkiimaan. Niin tuota, tässä on vielä kunnossa se. Muuten puumi on kyllä sitten, tuota on revitty kyllä sitten enempi. Siinä on näistä on nyt mulla niin patu kiinni näistä kärrinnuista. Nämäkin on joskus, näitäkin on hitsattu joskus. Jaa. Tuopa ei ole kärrissäkään ollut, se on ollut rakkari. Joo. Sitten nuo jalat, jalakkoin nuo tyvet, niin näyttäisi, että ei ole tehty hitsata näitä tyviä. Jalat on itsessä. Tyviä ei ole. Joo. Mutta jalat on itsessä. Joo. Meillä on mitään nuo tyvetkin, ne on nyt repeis viimeksi, kun tota nyt... No se kyllä on mua typeryttä suola, minä tuon patun kanssa, niin innoissani ajoin, niin jäi tota... Muahan tuo toinen jalaka, kun naksahti, niin se... Nää on liian innostunut. Niin on. Ekstaasissa paino. On se rauhoittavia lääkkeitä. Niin. On niin se repeis toiselta puolelta tuo... Just tuolta tuo tyvikko tuota... jalasta. Nyt se taas on sitten... Tuohon oma jalaka on tehty, tuohon onpa jännä. Siihen on vähän koottu kaikki... Kaikki rauvat, mitä on löytynyt. No jalatkin on joskus... Kumma kyllä meillä ei ole, niin kuin tässä on näitä varsia on tuas korjattu. Meillä ne on vielä alaku. Molemmilta puolilta on korjattu noita tyviä. Tai noita jalakoja itsessään, tuo jalan runko. Riippuu vähän käytöstä ja käyttäjästä, miten ne nämä kuuluu. Kaasupohjassa on. Niin. Onko sulla missä se venttiilipöytä? Tuossa takana. Nopeekki. Joo. No, hieman erilainen on tämä. Meillä on tämä kouran käyttö on niinku... Se on tässä kun. Jaa. Siellä se on sitten... Kun tiedän, tässä se on tällä sivulla. Aika jännä. Ja erilainen on tämä... koura kyllä tämä, tai tuota venttiilitkin vähän. Pienet sivut on jaloin. Niin on. Ne sillä tavalla suunnittelin, että minä... Jalakoja käytän yhdellä vivulla ja sitten tuota jatkoa käytän sillä toisella. Niin. Koska se ei tarvi sitten jaloille voi tehdä T-liittimillä. Niin, eli se toinen sille laskeutuu ja ne tassoo niin. Itsensä sitten. Joo, mulla on edellisessä kuormaamassa samalla lailla. Niin. Silloin minä saan sen jatkon siihen saamaan. No tämä on vähän aika jännä, että koura on tiellä. Onko tässä muuta? No, nehän saa toiminnot kyllä sitten semmoset kuin haluaa. Joo, tässä on tämä, minähän puhuin ihan höpöjä, ei kun ihan samalla tavallahan se on. Niin, katoin. Näinhän se tullut raktori, ei ihan samalla tavallahan se on. Paitsi, että ei olekaan. Tämä nimittäin tässä on puomin lasku ja nosto on tällä puolen, meillä se on tässä. Ja sitten taittopuomi ja kiääntö on tässä vivussa meillä. On kuitenkin ero. Ja lisäksi tosiaankin tämä kouran vipu on joka tapauksessa eri. Niin. Niin tämä kouran vipu on niinku tällä tässä välissä on. Tämä on se kuitenkin sitten ero. Tähän voi ne letkun laitan, niin laittaa niin. Toimimaan miten haluaa. Laittaa semmoiset kuin vaikka on tuossa jameksessa, se on helpompi opetella ajaa. Se on muuta se on vittuma, niin sitä ei oo äkkiä sinne tuota... Tottuuhan siihen tietysti. Mulla... Helpompi olisi vaan opetella... Mulla 12 vuottahan mulla on se yksi kuori. Oliko se kaksi vipua? Ei, kun se on tässä, oliko se peräti 7. Joo.
sen verran kuitenkin vähän eri merkkinen tuo venttiilistö on tuossa. Oliko nämä revennä tällä tavalla? Niin, minä leikkasin ne alas. Joo. Ja oikaset. Oikasin, jos ei nyt en ole hiittänyt. Ja tässä on se hirmu tunku. Onpa aika jämää. Hydraulipress. Kaikki puristellaan kas. Mä tosiaan tullut tuon sen ympärille semmonen panta. Tuossahan se on se aihiomakko tuossa lattialla. Joo. Niin se tämä, niin tämä tunkkihan ei toimi niinku... Tunkki tullua tuohon ylälämpöön kiinni sinne ympyrään, niin mutta tämähän on kuitenkin oltava niinku näin päin, kyllä. Että tämä alaspäin, että tämä ei. Tuo kaksi pohjalevyä, niin se on hyvä tuohon rässään. Joo. No sulla on, ei ole vielä hitsattu kiinni. Tämä. Niin, se alkoi. Joo. Voisi vaikka epäillä, että kes. Kahtelitko mallia mistä tuolta valmista prässistä? No en oikeastaan katsella, kun piässä pyörät tämmönen aika kaunis. Sen verran katsoin, että ne on aika korkeita, että kun sitten on osa on semmosia pöytämallisia, niin en semmoista. Mä oon pyörinyt sinne jalat sinne suon jalakoista. Niin nämä. Joo. Hydraulic press channel tullaan. Täällä nyt actionia. Niin. On tässä vähän nikkarointia ennen kuin pian söö kuormaille. Kyllä se keppäle mennä, kun nyt sitten kylpyhuoneita on tullut. No niistä ei kerki tehdä. Tuota vähän taittu, joku tukirauta on pantu tuonne hitsattu tuonne työntövarren korvaan. Vuotinen tämä on. Joo. Saattaa olla samoja ikiä ehkä. Joo. Vapaa-ajan poraa. Niin. Tuossa voi olla joku tietty
tietty tuota perä. Tuo. Ja se tuo on se järrempi, on sitten saan tuo. Riittäkö? Riittää. Nyt sinä hitsoit sen. Ja kun kiertettiin, kun se tulisi noilla pulttilla, noilla pulttilla tulisi se puristus. Ai niin, sinä teet. Sitä hitsoit. Joo. Mä nyt oikeastaan on lähestulukko melkeinpä kun rakentaisi kokonaan koko kuva. Minäkin voin tässä vähän kuvasin tuota alas, voin näin sanoa, että mehkämmän ne tulloo käy. Niin, pelotteli. En minä tiedä, että mä olen mennyt suoraan. Ai niin, no näin. Ihmiset arvon pelät. Nyt se on mehkämmän, niin on siellä. Terve! Terve vuon! Saaren vuon. Siellä sitä on. On tässä. Tässä, ainakin sen verran säästää nyt tässä, että tuota, kääntölaite on valmis. On tässä aikamoinen nikkarointi kuitenkin. Joo, mutta periaatteessa siihen tullaan nyt tuota uudet nuo sylinterit ja nuo monet tapit tullut. Ja uutta vastaavat. Niitä on sivuutta. Muutenhan ja tuohon menee sitten jatkeen sitten. Jatke tullut tuohon. Metrin. 80 senttiä tuo pitkä syli. Joo. Se on kyllä metrinen se sylinteri, mutta 80 senttiä on se varsi. Eli sinä teet liuun jostain tuommoisesta neliöputkesta. Se on tuossa tuo, säkin nyt tuolla on pystyssä ja sitten kotella tullaan noista kahdesta. Nuista. Niin, ne tullaan yhteen. Se on melko mikäli, että tuo on sama kuin tuo huipeli. Niin tästä tullo se liuku. Niin. Joo. Se on, mitä minä tuossa olen yrittänyt selostaa, niin se on aika vaikea sille kun näkemättä, että minkälainen se on. Niin. Saattaa itsellekin muuttua. Niin se on oikeastaan tuossa ratkaiseva on se, liitos, jotta se onnistuu tuossa tekemään varmaankin. Eli siihen tulee varsinaista semmoista katkaistua liitosta, eli minä itse olen sen tuohon limittäin tähän alle. Eli sinä et tuota varsinaisesti katkaise? Kyllä katkaisen, mutta jostakin tiedät. Ja sitten nämä 40 senttiä limittä ja se yksi tullo sitten. Joo. Että se 10-20 senttiä ehkä jatkuu tästä niin kuin ilman jatketta. Ilman jatketta, joo. Ja sitten 6 metriin pitäisi silloin päästä sille. Joo. Niin, no se on sille aika hyvä. Mut tietysti tuossakin moni sitä, että eihän se tule kestämään semmoinen. Ainakin minä niin aina vejin sen puun siihen lähelle. Niin, eihän se. Eihän näillä taksasi isoa puuta sillä tavalla nosto piästä, niin ei se jaksa. Lähelle ja sitten päästä nostelloon. Tärkein, että siinä puun piässä on kiinni. Maatilaa kuormaanhan se on. Niin. Se on kiusallista tulla 5 metrin kuormaan, missä on se 0,5 metriä jäp aina. Niin se on. Niinpä se tietysti on, vaikka olisi 40 metriä pitkä kuorma, niin samahan se on. Aina jäpi vähän. Mukavan tekesin sitten. Mulla on tuota sinkki ja juontosaksit on mehtäkärrissä on mukana. Joo. Niin sopi sillä niin tuota. Niin se on mullakin silloin aikoinaan. Niin pistä. Tässä paitsi mulla on vinssi, mutta siinä parissa. Niin, no siinähän on. 50 metriä on sitä. Nykyään on pieniä hydraulivinssiä näkyy olevan näihin korakuormaan. Semmonen olisi kätevä, mutta aika kalliita olet. Tulisi tuonne puomin tyveen tuonne laitetaan. Ensin
ensimmäisen tärkeintä on ainakin minun mielestä se, että suunnittelu on sen savottavammassa sille, että kuvataan ne puut jo oikeaan suuntaan. Niin, kyllähän tämä niin nivelaisan kanssa on aika pienistä välistä mannoa, niin se kohtuu helppo suunnitelma. Luontokoorolla voin ajaa kankalat paikat. Siinä tulee kierre. Nyt oli press channel. Niin. Vieläköhän leissä toimii? On, se näkyy. Se on uusia video. Niillekin helvetisti jäljittelijöitä on. Katsotaanpa kääpykä. Onko nämä oikein? Kääpykä. No perkele. Elikkä näillä tullaan tämä tuohon tunkin ympärille. Ja sillä tavallaan tullaan kiinni se sitten tunkki. Tunkin vakaa tullaan. Eli se ei lähde niin kuin sivulla. Niin, tonkki tullut itsessään kiinni tuohon yhteen pienen renkaaseen, mikä on tuossa yläolla. Niin tuohon. Eli tuo on niin kuin... Se hitsataan siihen kiinni, tuohon levyyn, jossa on tuo rengas tulla sisään. Se käy se rengas just tähän. Tämä puutetaan sitten tähän. Tähän pikkusen ahas, mutta... Tuosta on auki, niin lohmistetaan. Tähän hitsataan semmoset pienet niin. Tumpit. Eli se niinku tulloo tästä tavallaan roikkumaan tuu. Joo. Mitenkäs ne veet sen sitten takaisin? No siinä on yksi patentti, että jouset tulis, mut sitten toinen, että pienellä tunkin. Niin, toisella tunkin. Sillä on tommonen pien pullo. Niin, no sillä tavalla kyllä. Tähän hitsataan pienet putkenpätkät ja niihin tullaan nuo holokit. Holetsikit. Tämä. Eli tontti tullaan tuohon reikään. Se reikä tuo. Sitten nämä tullaan kahta puolen. Eli näihin holokkiin hitsataan ne pienet tumput ja se liukkuu tässä. Joo. Eli nämä tullaa molemmin puolin tunkkia. Jotka pitää tavallaan linjassa niin, sen sitten. Ne tuohon pantaan hitsataan tästä tuommoiset putkenpätkät. Mulla on jotakin näin. Mielenkiintoinen kapistus. Katsomme miten se niin, sitten tuo. Sitä voi mietit, että se saattaa nuljahtua tuo tunkki, jos se tätä... Se, niin, semmoinen kappale, jolla on taipumusta pyörähtee. Niin. Tässä aika tukevasti. Aika jämäkkä, kun ne hitsataan. Ne hitsataan tähän sitten tuota yläpäistä nuo tangot kiinni. Niin tuohon paksuun. No, joo, katso, että paneeko tuonne syrjään. Mitenkin. Mm. Luultavasti tuohon paksun levyyn noihin ihan reunoihin. Niin, jos vaan sopii tunkin lemmäämeltä. Soittaisi ne sopii. Ne just sopii. Kun tähän tullaan tämmöset... Nämä on tuosta mukana, tuli se yksi varmaan teilläkin on tämä. Niin se on se... Niin, nuo. Joo. On me tallella. Niistä purin nuo, niin tuli just sopivat tuota vahvikkeen tuohon hitsoon niin. Sitten. Neljä kulumaa tuolla. Niin. Sitten tuohon sitä tullaa rasitusta tähän yläpalakkiin, kun se samalla voimalla puristaa sitä ylös. Niin. Ja tänne pialle ilmeisesti hitsoon kulumaraavan syyllä. Niin vielä vanhoilta. Näihin pitäisi nyt järkeillä se väli, että mikä se nyt olisi sitten se reikijäli. Eli
Se tunkki tullu on nyt tähän. Mitenkäs se on tuo tunkin pittu? Korkeus. 30 senttiä. Sanoppa sinä nyt, oot järkkimiehenä tässä mukana. Se olisi niinku 30 senttiä. Tuossa olisi se niinku semmosessa nolla-asennus. Eli tunkki olisi niinku, jos se nyt olisi niinku kappanut, niin se olisi niinku... Mitten sit olisi näin niinku... Mitenkä helmiä? Sitkö nää tästä sen 30 senttiä vasta? Okay. Joo. Niin lyhimmillään nyt olisi niin kuin tuossa. Mikä se olisi se minimikappale, mikä se sitä jatkuu. 20 senttiä on noin tuossa se jatko. Niin. Eli mikä siinä sitten olisi se järkevä, tuota, jos tuolla niin on nyt se lyhimmillään. Tietystihän siinä sitten käytetään apuna tuommoisia holokkia ja muita kuin rässättää. Tuloko sulla niin kuin painetaan tuolla tunkin pohjalla, eli tunkin pohjalle kyllä. Ei tule ennen? Ei tule mitään. Tuskin tuo tarvi, kun se on noin paksu. Niin. 4-5. Tehty siihen painamiseen. En minä tiedä, onko se tehty tämmöiseen painamiseen, mutta varmaan se on yleensä, että kun sillä on nostettava noinkin painavia, jos 32 000 kiloa. Niin... No. Sillä nousisi kaikki niin kuin Wordi ja RH ja vielä saisi pari raktoria niin, laittua vielä. Kyllä. Periaatteessa kyllä. Tässä se olisi nyt lyhimmillään. Niin sitten sitä just, että mikä se tuota... Kun se tämä pöytäsysteemi tullut nyt tähän sitten seuraavaksi, niin... Että paljonko siihen pitäisi nyt se lyhimmillään jättää se 10 sentin välein jostakin sinne reikän jaot tähän, mutta että mikä se olisi... Ai niin, sinä jätit sen pöydän semmoiset irrotettu. Se no. Liukkuu tuossa. Välissä. Joo. Eli tämä niinku pujotetaan tähän. Ja sitten tuo levy tullaan tähän pielekin. Joo, semmonen systeemi. Niin. Tapi. Tapin varassa on tuosta. Eli noihin poltat reijät, tai tiet reijät ja... Niin. Tuumaset reijät ja sitten tullut tuumanen tankos. No no tapitkin aika tiukalla tullut. No, no kunhan tuossa on tuumanen ei kestä, mutta ei niissä ollut niissä IKH-ostotunkissa niin sen paksu. Niin. Leppohan on sitten vaihto iso. Tiedätkö se jakkaa tuo paino nyt vähän kun se on kahdella, niin. 15 tonnia. Periaatteessa niin kuin maka. En tiedä. En ole nähnyt pressiä kuin kuvissa, niin on vaikea sanoa. Se 25-millinen tuommoinen karkastutappi niin on se aika kova tappi. Niin. Pitää sitä aika paljon kuormittua ennen kuin se katki. Niin ja aika lyhyt, että ne tullaan tuohon. Niin. Viennyt sillä tavalla. Minkälaisia kappaleita nämä en ole sen? Siitä rautasia. Niin. Vehnäleipä. Hattuja. Silinterihattuja. Eihän se varmaan ristikoita. Ja sitten esimerkiksi tuo kauha pitää käyttää tuo. Tämä on levy. Niin. Tämä on pientynä. Sitten tuo on, ei lähde tuo tappi on juurtunut tuon päälle.
Onpa sekki aika. Se on joku hakattu lekaalla siinä. Hakattu se ja se on varmaan tehty semmonen puusla ja se on siitä juminattu sitä keskeltä. Eli se pitää aijoa siihen. Ei lähde lyömällä normaali lyönnillä. Joo. Leviää se pian. Joo. Nyt se on vielä maana jossain rauniolla, niin se on ruostunut. Sanoiko se, että 15 vuotta olisi ollut ulkona? Ai jaa. Tiedäpähän. Joo, tuossa sammalkas. Tämä muuta ei ole ihan tuon maali. Niin. Kuppaseksi ei ole mennyt muuta. Siellä on koneemmen ja metsämmen täällä. Niin. Proto Studio. Niin. Monta on projektia menneitä valmistukannasta yksi. Niin, tähän nyt jäättiin tähän, että... Niin, tähän tuli... No, minä katkaisin jo nyt tämän, niin palaamme. Jatkamme, jos ottaa tulloa ihmeellistä. Tän näin tieltä. Nyt on nähty kuorma. Siinä on kuorma. Minä esitin, että perustetta hakki souvari 250 lupiin. Niin, joo. Niin. Eikä pääse, muuta ei pääse siihen kuin hakki souvari 250 omista. Niin, semmoiset, jotka tekevät tupevideot. Niin. Ja joihin nimet on Metsämaan ja Koneemman. Niin. Vain näissä piässä. Mutta tervetuloa kaikki. Joo, jäät on 47 ja 5. Niin. Niin, ei myö ei niinku... Myö ei karsasteta ei, ketään, ei, ei. Tervetuloa kaikki. Edellä mainitulla ehdot. Niin. Flittämään tähän. Tämä siis, että... Mikä se nyt olisi lyhyt?